Moikka! Tällä videolla esittelen lyhyesti Thaimaan kauniita saaria, jotka sijaitsevat Phuketin ja Krapin läheisyydessä. Matka jatkuu aina Malesian Langaville saakka. Kohteet ovat Koh Yao Yai, Phi Phi, Koh Cham, Koh Lanta, Koh Nai, Koh Lipong, Koh Lipe ja Malesian Langavi. Näytämme pähkinänkuoressa, mitä nämä saaret tarjoavat ja miten niille pääsee. Reiteissä voi toki olla vaihtelua kulloisenkin sesongin mukaan. Tervetuloa videolle mukaan! Koh Yao Yai on rauhallinen paratiisisaari lähellä Phukettia. Saari tarjoaa upeita maisemia ja rentouttavaa tunnelmaa kaukana turistimassoista. Me ollaan matkustettu tänne Koh Lantalta. Saatiin tästä kuskin vierestä hyvä paikka, mistä oli mukava istuskella, nimittäin meri oli aika aallokkoinen. Matkalla pysähdyttiin muun muassa Koh Chamilla, Reileillä, Koh Yao Noilla ja lopulta Koh Yao Yailla. Tässä ollaan Reileen kohdalla. Matka kestää noin 3 tuntia kelistä ja pysähdyksistä riippuen. Tässä ollaan perillä Koh Yao Yailla ja jatketaan matkaa hotellille. Yövyttiin 2 yötä Hillside Resortissa. Yksi saaren kauneimmista rannoista on Laem Had, joka tunnetaan pitkistä hiekkasärkistään ja palmupuiden reunustamasta rannasta. Laskuveden aikaan ranta ulottuu pitkälle mereen, tarjoten ainutlaatuisen kävelymaiseman. Täältä meidän matka jatkui pikaveneellä Phukettiin ja sieltä edelleen lentokentälle. Seuraavaksi jatketaan Phi Phille. Phi Phille pääsee kätevästi muun muassa Phuketista joko tällaisella isommalla laivalla tai pikaveneellä. Me ollaan aina valittu laiva, sillä kannella on mukava istuskella ja ihailla merimaisemia. Matka kestää kelistä riippuen noin 1,5 tuntia. Phi Phi tunnetaan erityisesti upeista rannoistaan, kristallinkirkkaasta vedestään ja vilkkaasta yöelämästään. Me ei olla koskaan oltu täällä yötä, vaan käyty ainoastaan päiväseltään tai vaihdettu vain laivaa, kun ollaan saavuttu Phukettiin ja jatkettu matkaa Koh Lantalle. Ihan hyviä tässä kerkäs vaihtaa. Phi Phi on täydellinen kohde myös sukelluksesta ja snorklauksesta kiinnostuneille, sillä vedenalainen maailma on täynnä värikkäitä koralleja ja kaloja. Himpinan sukellussaitilla melkein joka kerta voit nähdä leopardihaita. Koh Cham on rauhallinen ja viehättävä saari Krapin ja Koh Lantan välissä. Matka Lantalta kestää noin 0,5 tuntia. Pitkähäntäveneet ovat vastassa, sillä laivalla ei pääse rantaan. Koh Cham tunnetaan erityisesti pitkistä hiljaisista rannoistaan ja se on täydellinen niille, jotka etsivät rauhaa ja luonnonläheisyyttä. Saarella voi kokea auringonlaskut lähes autiolla hiekkarannalla ja herätä aamulla viidakon ääniin. Tämä saari on loistava valinta reppureissaajille ja rauhallista lomaa kaipaaville. Koh Lanta on minun suosikki, sillä täällä olen viettänyt vuosia sitten useamman kuukauden puhastellen päivät sukelluskeskuksessa. Saari on tunnettu pitkistä vaaleista hiekkarannoistaan ja upeista auringonlaskuistaan. Krapin lentokentältä Lantalle on noin 2 tunnin ajomatka. Matkan varrella on enää 1 autolautta, sillä silta Koh Lanta Noin ja Yain välille on valmistunut. Myös pienemmiltä saarilta etelästä päin on hyvät laivayhteydet Lantalle ja esimerkiksi suoraan Koh Lipeltä liikennöi päivittäin pikavene Lantalle. Krapin keskustasta liikennöivät myös laivat Lantalle. 4. vaihtoehto saarelle saapumiseen on Phuketin ja Phi Phin kautta laivalla.
Kohlanta on noin 25 kilometriä pitkä saari. Päätie täällä saaren pohjoisosassa kulkee suurin piirtein saaren keskellä, joten länsipuolella sijaitsevat useiden kilometrien pituiset valkoiset hiekkarannat ovat todella rauhallisia. Mielestäni paras ranta on tämä Klong Down-ranta. Se sopii erinomaisesti myös juoksun ystäville. Saaren eteläosasta löytyy vesiputous, minne kulkee tällainen pieni polku keskellä viidakkoa. Toinen seikkailu odottaa luolalla. Aivan saaren eteläosassa on kansallispuisto. Joskus täällä on todella paljon apinoita, joten mitään tavaraa ei kannata hetkeksikään jättää käsistä. Täällä Saladanissa suurin piirtein Lantamarkettia vastapäätä löytyy Far Island matkatoimisto. Me ollaan kaikki kyydit ostettu aina täältä. Kohlanta on täydellinen kohde niille, jotka etsivät rauhallista lomaa kauniissa ympäristössä. Koh Nai, joka tunnetaan myös nimellä Koh Hai, on pieni ja rauhallinen paratiisisaari Trangin saaristossa. Matka Lantalta kestää noin tunnin. Myös täällä loppumatka laivalta mennään pitkähäntäveneellä. Saari tarjoaa upeita maisemia ja valkoisia hiekkarantoja. Koh Nai on täydellinen paikka rentoutumiseen ja luonnon rauhasta nauttimiseen, sillä saarella ei ole edes teitä eikä siten autojakaan. Täällä puolestaan voi ihailla auringonnousuja, jos tarpeeksi aikaisin herää. Täällä ei ole yhtään tavanomaisesta poikkeavaa, että laivaa voidaan vaihtaa myös keskellä merta käymättä satamassa. Henkilökunta huolehtii vaihdosta muun muassa näiden paitaan kiinnitettyjen tarrojen avulla. Jos et kaipaa Thaimaan lomaltasi menoa etkä vilinää ja arvostat enemmän rauhallista lomakohdetta hiljaisine rantoineen, suuntaa Koolipongille. Me ollaan menty Koolipongille pikaveneellä Koh Lantalta. Matkan varrella pysähdyttiin Koh Nailla, Koh Mukilla ja Koh Gradanilla ennen kuin se saapui lähelle Koolipongia. Loppumatka Koolipongin satamaan mennään pitkähäntäveneellä. Matka Koh Lantalta Koolipongille kesti noin 2,5 tuntia. Tässä ollaan saavuttu satamaan tällaisia kävelyramppeja pitkin ja jatketaan taksilla hotellille. Valittiin majoituskohteeksi saaren länsipuolelta resortti nimeltä Andalei. Hotelli oli kaikin puolin tosi kiva, siistit huoneet, mukavat allasalueet ja ravintola, josta sai todella hyvää taikkuruokaa. Viereinen moskeja saattaa herättää aamulla kello 5:15. Tässä on tätä hotellirantaa nousuveden aikaan ja laskuveden aikaan tilanne onkin toinen ja tänne viereiseen saareen pääsee kävellen. Tästä kuvasta näkee hyvin, kuinka vesi on vetäytynyt ja tähän on tullut suorastaan tällainen paana. Tässä on noin kilometrin pituinen Lake Pai-laituri, jonka tornista voisi ilmeisesti hyvällä tuurilla nähdä dugongeja eli merilehmiä. Meillä ainakaan sitä tuuria ei käynyt. Jos vuokraat mopon, niin sillä pääsee hurottamaan esimerkiksi tälle Tung Jaka-rannalle. Meidän käynnin aikaan täällä ei ollut ketään muita, ainoastaan koiria. Parkkipaikalla oli rouva myymässä juomisia. Liikenne on tosi rauhallinen.
Toinen ranta, missä käytiin, niin sinne johdatteli tällainen polku, joka vie Kivisillalle. Myös tämä ranta oli rauhallinen. Koolipongilla turismi on edelleen vasta aluillaan ja matkailijoita on vain kourallinen. Täältä matka jatkui takaisin Kohlantalle ja samalla tavalla kuin tullessakin, eli ensin pitkähäntäveneellä ja sitten odoteltiin pikavenettä, joka tuli hakemaan meidät. Sitten mennään Koh-Lipelle, joka on pieni ja viehättävä lomasaari Thaimaassa noin 1,5 tunnin venematkan päässä Malesian Langavilta. Tänne pääsee myös suoraan mantereelta, joko Pakparasta tai Hattiopiarista tai muilta Thaimaan saarilta, vaikkapa Kohlantalta saakka. Tässä ollaan lähdössä Lipelle Langavilta. Malesian puolelta saavuttaessa rajamuodollisuudet olivat sujuvat, passit annettiin jo Langavin päässä veneyhtiön työntekijöille ja ne saatiin takaisin Koh-Lipellä rannassa. Isommat veneet eivät pääse suoraan rantaan, vaan siirtyminen rantaan tapahtuu pitkähäntäveneellä. Saavuttaessa on maksettava erillinen kansallispuistomaksu. Lipellä saavutaan tälle Pattaja-rannalle. Tässä seisotaan passin tarkastusjonossa, mutta mikäs tässä jonottaessa rannalla ja tällaisissa maisemissa. Sitten vain matkatavarat mukaan ja hotellille hotellin järjestämällä kyydillä. Yöpyttiin Sita-resortissa, joka sijaitsee Pattajarannan päädyssä. Täältä oli lyhyt matka muun muassa auringonlaskurannalle istuskelemaan ja nauttimaan illasta ja auringonlaskusta. Tässä puolestaan on auringonnousuranta. Saari on sen verran pieni, että paikassa toiseen kulkeminen onnistuu parhaiten kävellen. Kävelykadulla on lukuisia kauppoja, ravintoloita ja hierontapisteitä. Rannoilta voi mennä suoraan snorklaamaan, mutta kannattaa tietysti huomioida vuorovesivaihtelut, jotta välttyy koskettamasta koralleja. Koh-Lipe on täydellinen kohde niille, jotka etsivät paratiisirantoja ja rentoa lomatunnelmaa. Meillä matka jatkui täältä ensin Pakparaan ja sieltä edelleen Aonangiin. Lopuksi suuntaamme Langaville, joka on lomasaari Pohjois-Malesiassa lähellä Thaimaan rajaa. Saari tarjoaa monipuolisia aktiviteetteja ja nähtävyyksiä. Tämä Senang ranta on yksi Langavin suosituimmista rannoista. Täällä on runsaasti ravintoloita ja baareja. Langavi on myös verovapaa alue ja siellä on erillinen tax-free myymälä. Henkkarit mukaan. Tästä kylästä pääsee köysihissillä 708 metrin korkeuteen. Ylhäältä löytyy muun muassa näköalatasanne ja kaarisilta.
Saarella liikkuminen on helppoa. Me vuokrattiin täälläkin skootteri, jolla oli mukava kierrellä paikkoja. Täälläkin löytyy vesiputouksia. Tässä kävelyreitti putoukselle on huomattavasti helpompi kuin Lantalla. Myös täällä on mukava katsoa auringonlaskua rannalla. Täältä Langavilta voi jatkaa matkaa lentokoneella vaikkapa Kuala Lumpuriin. Kaupungin sykkeessä on paljon nähtävää. Toivottavasti viihdyit saarikierroksella mukana. Jätä kommenttia, mikä saari herätti eniten mielenkiintosi. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!